mukavaa perjantai-iltaa ja tervetuloa Espooseen. Kuten sääkin sen jo kertoo, se todellakin suosii meitä. Tästä huolimatta tämän viikonlopun aikana täällä Leppävaaran upealla uusitulla stadionilla kamppaillaan yleisurheilun Suomen mestaruuksista. Kamppailu alkaa heti tänään ja jo 10 tuoretta Suomen mestaria saadaan tämän illan aikana selville. Olli-Pekka Karjalaiselle tarjolla tusina täyteen Suomen mestaruuksista Mika Lehtimäki. Olli-Pekka Karjalaisella aika huikea mahdollisuus saada todellakin jo 12 perättäinen Suomen mestaruus. Mitä sanot tästä? No se on todella huikeaa. Ja se, että ne on peräkkäin, että ei ole mitään isompia loukkaantumisia edes Olli-Pekalle sillä sattunut, että olisi Kalevan kisat jäänyt väliin. Jos Suomesta olisi tämmöinen Hall of Fame-kulttuuri, niin Olli-Pekka olisi varmasti ihan ykköstarjokkaita sinne. Ja kun muistetaan, että Olli-Pekka on pystynyt myöskin kruunaamaan arvokisatasolla tätä uraa, että ei ainoastaan kansallisen tason tähti, vaan myöskin arvokisamenestystä on tullut. Ihan huikeaa. Toinen naisurheilija Johanna Halko-aho hakee tänään 100 metrin aidoissa myöskin 8. Suomen mestaruutta. Siinä varmaan toinen tämmöinen Hall of Fame-urheilija. Ehdottomasti suomalainen kansallisen naisurheilun ikoni on Johanna, ja kun niitä aitamestaruutteen lisäksi on vielä pituudesta laittaa läjä päälle, niin menestystä on tullut kyllä. Paitsi että Suomen mestaruuksista, niin tämän viikonloppun aikanahan annetaan viimeiset näytöt kohti Berliinin MM-kisoja, jotka alkavat siis 2 viikon kuluttua. Muun muassa miesten pika-aidoilla Juha Sonkilla on vielä B-raja rikkomatta. Siihen on tällä kaudella 300 sekunnin päähän päästy. Nyt tämä keli ei ainakaan lupa kauhean hyvää tämän illan kilpailua ajatellen. No jos keli on niin kuin se on nyt tässä, niin vaaditaan maailmanennätyskunto kyllä B-rajan tekemiseen. Se on tasavarma, että näissä olosuhteissa ei Berliinin rajoja hätytellä, ei missään lajissa. Että kyllä nyt on niin rankat olosuhteet. Toivottavasti tästä vähän sateelta niska taittuu ja päästään myöskin tulosurheilussa tekemään tuloksia. Sitähän se ei estä, että näissä Kalevan kisoissa edelleenkin Suomen mestarit saadaan selville. Todellakin. Ja tänäänkin kilpaillaan pitkillä matkoilla. Anne-Mari Sandell-Hyvärinen, Jussi Utriainen, molemmat puolustavat tuplamestaruuksia 5 000 kymppitonnilla. Mitä sanot näistä urheilijoista? No, Anne-Mari kävi piirimestaruuskisoissa kokeilemassa ratakuntoa ja totesi sen aika hyväksi, ainakin noin numerollisesti, ja varmasti on väkevästi puolustamassa omia mestaruuksia täällä. Utriaisen Jussilla on varmasti hiukan kovempi paikka. Räsäsen Matti on kehittynyt valtavasti, ja sitten Luis Korir, joka tulee nyt kansallismestaruuskilpailuradalle, niin asettaa varmasti Jussille kovia esteitä mestaruuksien uusimiseen. Kuinka paljon tällaisella pitkällä matkalla, ja muun muassa tänään myös 20 kävely, kuinka paljon tällainen sade vaikuttaa näihin tuloksiin? No, normaali sade ei vaikuta kovin paljon. Kävelyssä voi olla hyväkin, jos ei alusta älyttömästi lainehdi, mutta tämän tyyppinen sade, kun nyt on, että tulee ihan heittämällä, eikä meinaa meillä varjonkaan tässä riittää, niin se paitsi, että alusta kelluu, niin myöskin onhan tämä todella niin kuin raju. Täällä tuulee paljon, että kyllä, en mä uskalla sanoa paljonko, mutta paljon vaikuttaa. Siellä yksi mielenkiintoinen nimi, Jarkko Kinnunen. No, Jarkko tekee tavallaan viimeistelyharjoituksia kohti Berliiniä ja varmasti tänään ei sovi kelloa tuijottaa sillä tavalla ehkä enemmän siihen omaan tuntemiseen ja tuntemuksiin, että miten on kulkenut. Poimitaan vielä yksi mielenkiintoinen laji. Miesten kuulassa tällä kaudella todella vaisu, surullinen taso jopa. Mitä odotat kilpailulta? No, se on lajissa, jossa suomalaiset on tottunut kyllä, niin kuin, että mahan täytettä on tullut viime vuosina. Vuonna 1991 on viimeksi jääty ilman kuulantyön edustaja arvokisoissa, ja nyt voisi melko varmasti sanoa, että näin käy. Ja tietysti se on pitkä polku suomalaista kuulantyöntömenestystä. Tämmöistä aaltoliikettä tämä on joskus urheilussa, ja tietysti siinä on esimerkiksi Robert Hägglundin vammakierre ja monia tekijöitä. Mika Vasara on tällä hetkellä pois kilpakentiltä. Et muutama nuori lupaava kovan tason työntäjän pyyhkästy, niin siellä on selkeä aukko jäänyt ja sitä ei ole kyetty paikkaa. Ja mielenkiintoinen urheilija Conny Carson nähdään jälleen tosi toimissa. No, Conny tekee paluuta ja sillä taustalla, mikä Connylla nyt on, niin taistelee täällä mitalista, niin kyllä se tietysti tämän hetken tasosta kertoo aika paljon. Lähdetään katsomaan pikkuhiljaa, mitä tästä illasta tulee ja minkälaisiin tuloksiin tuo Ukkonen ja Salamat siivittävät suomalaisurheilijat. Antero Merttaranta ja Leif Lampenius pääsevät nyt ääneen. Aamupäivän kilpailussa huomio keskittyi miesten pika-aitoihin. Juha Sonka Lapinlahdella hienosti ennätyksensä 13.65 vain 300 päähän Berliinin B-rajasta. Sonka toisessa erässä yhdessä muun muassa Antti Korkealaakson ja Otto Kilven kanssa. Ja Sonka tässä erässä lähtee alusta pitäen omille teilleen. Hänen oikealla puolellaan, siinä on sitten, tai vasemmalla puolellaan on sekä Korkealaakso että Kilpi, mutta Sonka tulee ylivoimaiseen voittoon tässä erässä. Vasta tuuleen lievästi mennään ja Sonkin aika tässä erässä on 14.22. Ja tosiaan kyllä Juhalla kova tehtävä on siivittää itsensä tähän B-rajaan ja varsinkin kun on nähty sitten millaisissa keleissä täällä mennään.
selkeästi tuossa viimeisten aitojen kohdalla rytmit oli jo aika harvassa, että vaikka vasta tuli lukema näytetä alle metrin, mutta totuus tuolla radan pinnassa on kyllä toisenlainen ja se näkyy tuosta Juhan juoksemisestakin. Miesten 110 metrin aitojen finaali. Tässä ovat kilpailijat, jotka sinne lähtevät. Lahtela, Heinä, Korkealaakso, Sonk, Korjus, Hirvonen, Kilpi ja ulkoradalla viime vuoden Suomen mestari Markus Vilén. Aamulla juostui myös naisten 100 metrin aitojen alkuerät. Tässä toinen erä, katsetaan kaksi. Nuori Ida Aidanpää, kauden tilasto 4, 13.89. Sitten Elisa Hakamäki, viime vuoden SM2. Ja numero 14, nuori Lotta Haarala, alle 17-vuotiaiden MM4. Ja niin käy, että Aidanpää juoksee erävoittoon 14.33. Mutta Elisa Hakamäki, tämä nainen tässä, Tampereen Pyrinnön ja Tampereen SM-kisojen kakkonen, törmää viimeiseen aitaan, kaatuu ja hän on ulkona loppukilpailusta. Se nähdään, tasainen lähtee. Ida Aidanpää tällä kaudella kehittynyt kyllä hyvin harppauksiin ja on alle 14 sekunnin aituri. Näkee, että myöskin tähän vasta tulee, pystyy kohtuu hyvin pitämään tuon rytmin yllä. Ja Elisa Hakamäen kaatuminen johtuu siitä, että ponnistava jalka tarttuu tuohon viimeiseen aitaan ja silloin ei ole kyllä juuri enää mitään tehtävissä. Sieltä ei saa askelta enää alle ja ei muuta vaihtoehtoa kuin mennä nurin. Sinänsä sääli, naisten finaalista puuttuu siellä totutusti nähtyjä urheilijoita aika liuta. Minna Viljanen juoksi tässä erässä toiseksi ajalla 14.46. Ja tässä naisten satasen aitojen loppukilpailuratajärjestys. Johanna Halkoaho oli alkuerien nopein 13.92. Ja Porin yleisurheilun vasta 16-vuotias Noora Lotta Neziri, kakkonen 14.13. Ja nämä finaalit, 110 aidat miehet, 100 metrin aidat naiset, ovat tämän ensimmäisen Kalevan kisapäivän viimeiset loppukilpailut. Miesten satasella juostaan 4 alkuerää. Tässä ensimmäinen erä ja mielenkiinto kohdistuu radoille 4 ja 5. Jarkko Ruostakivi, kauden ykkösmiehemme, ja Tommi Hartonen, joka juoksi viesti Suomen mestaruuskilpailussa hienon osuuden Helsingin IFK-paidassa, on nyt ensimmäistä kertaa radalla sitten henkilökohtaisessa kilpailussa Suomen ennätysmies ja voittanut muun muassa urallaan 4x200 metrin Suomen mestaruuden. Siinä Jarkko Ruostekivi, viime kausi meni pilalle loukkaantumisten vuoksi, tällä kaudella 10.42 ja hän on siis tilasto ykkösemme, ennätys 10.34. Ja Jarkko varmasti suurena tavoitteena lähtee hakemaan sitä uran ensimmäistä Suomen mestaruutta. Tommi Hartonen, Suomen ennätysmies tällä matkalla. Aina arvaamaton kilpailija ja varsinkin arvaamaton sikälikin, että viivalla monta kertaa nähty, mutta jostain syystä sitten aina viivalta poistunutkin mies lähtee nyt ainakin ensimmäisen alkuerään mukaan. Joo, ja tuskinpä Tommi tulisi paikalle, jos ei kello olisi harjoituksessa näyttänyt kuitenkin kohtuullisia lukemia. Tommi ei varmaan enää osannut riemusta näihin kilpailuihin lähde, vaan lähtee tosissaan tavoittelemaan myöskin tässä Suomen mestaruutta. Ja mä sanoisin, että huonot olosuhteet ja varsinkin vastatuuli suosivat Tommia. Tommi on erittäin vahva, juoksee pitkällä askeleella, joten hyötyy varmasti siinä mielessä. 3 parasta suoraan jatkoon ja 4 sitten aikanaan 4 erän aikojen perusteella. Ketola, Suikka, Pasanen, Ruostekivi, Hartonen, Myllymäki, Mäkinen, Orjala, miehet, 100 metriä ensimmäinen alkuerä. Jo kolmanteen lähtöyritykseen se tietää sitä, että radan 1 Mika Ketola Turun Urheiluliitto diskattiin tästä ensimmäisestä erästä. Suikka, Pasanen, Ruostekivi, Hartonen, Myllymäki, Mäkinen, Orjala. Ja sitten lähdetään liikkeelle, seurataan miten Ruostekivi ja Hartonen lähtevät. Ruostekivi saa erinomaisen lähdön ja tulee tuttuun tapaan vahvasti ja hyvin 50 metriä. Hartonen rinnalla ja Hartonen kevyen rullaavan näköisesti. Hartonenhan on hurjassa kunnossa. Hartonenhan suorastaan leikittelee tämän erän voittoon. Ja millä tavalla leikittelee? Huhhuh, siinä tuli kyllä nyt kavereille myrskyvaroitus siitä, että Tommi Hartonen on erittäin kovassa kunnossa. Aika vakuuttavaa oli tulo kyllä, että Ruostekivi, joka on hyvä lähtiä, pystyi 50 metriä Tommia pitämään vielä niin kuin aisoissa, mutta sitten kun päästiin tuohon maksimijuoksun vauhtiin ja Tommi sai tuon askeleen auki, niin ei ollut puhettakaan kyllä, kuka hallitsee tätä viimeistä 50. Tommi tulee leikittelevän kevyen tästä eteenpäin vielä miehet rinnakkain, mutta sitten, niin kuin nähdään, niin Tommilla on varaa todella lyödä liinat kiinni, tosin niin tekee Jarkkokin, mutta
10.65 puhuu puolesta näissä keleissä. Tuossa olisi pystynyt Tommi 10.40 alkoisen kyllä helpokosti tärppäämään ja on. Laittaa nimen nyt suosikkien listaa sitten vakuuttavasti. Erävoittaja tässä ensimmäisen satasen erässä siis Tommi Hartonen Helsingin IFK. 10.63, Jarkko Ruostekivi 10.74, Ville Myllymäki 10.91. Nämä kolme varmasti jatkoon. Yksi avauspäivän loppukilpailuista on miesten kuulan työntö, laji, joka vuosien saatossa on tarjonnut suomalaisille runsaasti ilonhetkiä, mutta tämä vuosi on ollut kovasti toisenlainen. Kauden kärkitulos vain 19-10 Kajanin Kipinän Seppo Pujalan nimissä kymmenkunta vuotta sitten ja sillä tuloksella niukin naukin päästiin top 10 Suomessa. Ja tässä on tuttu mies, mies joka aikanaan oli komeasti tuolla kärkilistalla ylhäällä. Koni Karlsson parisen vuotta sitten hän sairastui vakavasti, mutta sairaus on nyt voidettu kanta ja mies on palaamassa ainakin harrastusmiehessä mielessä kuularinkiin. Ja on sellaisessa kunnossa, että kaiken onnistuessa taistelee tänään ilman muuta Suomen mestaruuskisojen mitalista. Tässä Seppo Pujala, kauden tilasto ykkönen, tuloksella 19-10. Tämä on hänen avaustyötänsä, joka kantaa sinne noin 18 metri. Aamun karsinnan suurin yllätys oli se, että nuori Niko Hauhia astui 3 karsintatyöntöään yli. Ja näin tämä kauden tilasto nelonen ei ole mukana lottokilpailussa. Ja viime vuonnahan kuulan voittoon riitti alle 19 metrin pökkäys ja näin on käynyt edellisen kerran vuonna 1993, 16 vuotta sitten, joten kuula on ollut niitä meidän paraatilajeja ja nyt on selkeä notkahdus tasossa. Pujalla kärkeen 17.76. Meillähän oli 23-vuotiaiden EM-kisoissa Hauhian lisäksi myöskin Henri Pakisjärvi. Ja sieltä nuoremmasta kaartista kai se on lähdettävä pikkuhiljaa etsimään näitä tulevaisuuden nimiä. Nyt kehään astelee kuitenkin Tuomo Tihinen, Oulun Pyrinön mies, joka tällä kaudella on työntänyt 18.34. Tihinen oli viime vuonna 5. Kalevan kisoissa. Ja tosiaan tänä vuonna sellainen reilu 18-metrinen riittänee jo mitalleille. Katsotaan mikä on Tihisen avaus. Se on sellainen myöskin lähelle 18 metriä, eli hyvin lähelle kärkeen hänkin työntää. 2000-luvullahan Tiisano ja Reinikainen, Harju, Karlsson, Häggblom, siinä ovat miehet, jotka ovat pokanneet mestaruudet kaappiinsa. Niistä kaksi viimeistä Robert Häggblomille, joka nytkin kilpailussa mukana on. Tihisen avaus, sitä odotellaan 17.76, Seppo Kujalan avaustyöntö. Ja kilpailussa kakkosena tässä vaiheessa on Sami Kalliomäki, mutta nyt tulee Tihinen, joka menee kakkoseksi. Jää 10 senttiä Kujalasta tuloksella 17.66. Ja tosiaankin loukkaantumiset on tässä lajissa niittäneet satoa. Mika Vasara voidaan mainita näistä nuorista kovista työnteistä, joita tänään ei täällä nähdä. Mikahan voitti jo lupaavasti, teki paluuta loukkaantumisten jälkeen, voitti hallissa mestaruuden, mutta sen jälkeen taas tuo kyynärpää on äitynyt niin pahaksi, että työntämistä ei tule mitään. Ja tällä hetkellä mies on niin sanotusti varikkokunnossa, eikä ole työntä kisoissa mukaan. Ja tässä on Antsakin mainitsema kahden Suomen mestaruuden mies, Robert Häggblom. Ennätys on komea, näette sen ruudussa 20.53, kahden kesän takaa. Tänä kesänä vain 18.77. Nyt on niukasti päälle 17 metrin, taitaa hieman kuulla kosteissa olosuhteissa pyörähtää isolta kämmeneltä huonosti ulos. Häggblom on kärsinyt selkävaivoista, mutta viimeisin tieto on se, että ne olisivat pikkuhiljaa voitettu kanta, joten parempaa sopii odottaa. Avaustyöntö on kuitenkin aika vaisu. 16.92 ja kolmanneksi. Ja sitten rinkiin astelee tosiaan jo puhuttu Koni Karlsson. IF Raaseborg on nykyisin hänen seuransa. Ja tällä kaudella 17.32 työntänyt 3-kertainen Suomen mestari. Konni mestaruusvuodet olivat 2006, 2002 ja 2001. Ja nyt sitten hänen ensimmäisen kierroksen työntönsä. Ja
tietysti tässä on murheellisena todettava se, että kyllä taso on valtavasti tullut 2000-luvun loppupuolella alaspäin. Siitä ei pääse yli eikä ympäri, kun meillä on tapahtunut selkeä sukupolven vaihdos tässä kuulantyönnössä, niin nuorista vielä. Häggblom tietysti antoi lupauksia jo tässä, mutta nyt on loukkaantumisten vuoksi hänenkin tilanteensa huonompi. Kyllä tässä suuri remontti ja suuri työmaa on vielä kuulantyönnössä tulevina vuosina, että päästään 2000-luvun alun tasolle. Pitkää tie, juuri kun puhuit, vuosituhat vaihtui siten, että 7 miestä työnsi yli 20 ja 2 heistä yli 21 metriä, eli Harju ja Halvari, ja kun vielä kaupan tekee siksi päälle laitetaan tuolta vuodelta olympiakulta Suomeen tästä lajista, niin todellakin tarpeellisia ovat nuo metrit tuossa välissä, jotka nyt jää puuttuu. Sitten lähdetään seuraamaan naisten 7 ottelua, 100 metrin aidat, ensimmäinen laji sieltä oikealta, hallitseva Suomen mestari olympiakävijä Niina Kelo, hänen rinnallaan kauden tilastokärki Maiju Mattila numerolla 15, ja sitten vasemmalta tulee tämän erän voittoon aikanaan 3 Suomen mestaruutta voittanut Leppävaaran sisun Sanna Saarman, joka juoksee erävoittoon ajalla 14.16. Se antaa pisteitä 956. Niina Kelo, erä kakkonen, aika 14.32. Seitsemänottelun toinen laji, korkeushyppyrimaan korkeus 162, Niina Kelo ja ensimmäinen yritys, ja se menee komeasti yli. Siitä pisteitä 759. Nyt Sanna Saarman hyppyvuoroon, riman korkeus 165, tästä Sannan kolmas ja ratkaiseva yritys. Ja kun rima putoaa, niin Sannan tulokseksi korkeudessa jää 159 ja hänen 14.16 aitamatkansa saa nyt sitten ehkä aavistuksen verran miinusmerkkisen jatkon. 165 ja kolmas yritys Niina Kelo. Ja myös Niinalle samalla tavalla tässä tilanteessa, eli rima putoaa ja hänen tuloksekseen jää 162, mutta joka tapauksessa ottelu jatkuu hänen osaltaan hyvissä merkeissä. Sitten Maiju Mattila, joka otteli 5608 pistettä alle 23-vuotiaiden EM-kisoissa. Hienosti hän sijoittui siellä kymmenenneksi. Riman korkeus 171 ja Maiju menee sen ensimmäisellään yli. EM-kisoissa hän hyppäsi 174, joten tämä tietysti antaisi lupauksia hyvästä ottelusta, koska aitamatka meni täsmälleen samaan aikaan 14.56, kuin se meni myöskin EM-kisoissa. Ja parin lajin jälkeen Maiju Mattila on oikeastaan suhteessa oma ennätyksensä aika lailla samassa vauhdissa. Niina Kelo hyvän korkeushypyn ansiosta jopa pikkusen 5800 pisteen sarjaa edellä. Myös 7 ottelussa on sukupolven vaihdos käynnissä. Salla Käppi, Maija Lasarov ovat lopettaneet otteluuransa. Elisa Kirvesniemi ainakin tämän kauden sivussa. Mattila työntää kuulassa parhaimmillaan 11.97 ja jää 27 senttiä nuorten EM-kisa tuloksestaan, eli putoaa hiukan tuosta ennätysvauhdistaan lisää. Ja sitten Niina Kelo, joka tiedetään hyväksi kuula naiseksi. Ennätys on päälle 15 metrin. Ja näin kuula kaartaa parhaimmillaan 14.40. Tämä on Kelolle tämän kauden ensimmäinen 7 ottelu, ja etukäteen hän herätteli toiveita B-rajasta, joka on Berliiniin 5900 pistettä. Kolmen lajin jälkeen tilanne näyttää tältä. Kelo johtaa, Mattila kakkonen, Sanna Saarman kolmanten. Seitsemänottelun ensimmäisen päivän päättää tutusti 200 metriä, avauspäivänä siis 4 lajia. Toisena päivänä huomenna sitten vielä 3 lajia lisää. Ja tässä erässä ovat ne urheilijat, jotka 3 lajin jälkeen ovat sijoilla 1-8. Tässä jänäkkälajanan Jutta Heinonen viidentenä 3 lajin jälkeen pisteen 2220. Ja sitten Maiju Mattila, Liedon Parman urheilija, 20-vuotias, oli tosiaankin 10. alle 23-vuotiaiden EM-kisoissa, pisteet siis 2427. Ja sitten
kotiareenallaan urheileva Leppävaaran sisun Sanna Saarman. Tämän lajin kolminkertainen Suomen mestari ja nyt kolmantena ennen avauspäivän päätöslaji. Sitten Salon Vilppaan, anteeksi, Nakkilan Vireen Katariina Valla. Hän on kahdeksantena kolmen lajin jälkeen, pisteet 2123. Radalta 5 puolestaan lähtee Mikaela Levo, Nokian urheilijat. Vuonna 90 syntynyt nuori urheilija, seitsemäntenä kolmen lajin jälkeen. Pisteet 2131, vain 8 pinnaa, kahdeksantena olevan Vallan edellä. Ja sitten Niina Kelo, hallitseva Suomen mestari, jonka johtopisteet 2514. Oli mukana Osakan MM-kisoissa, oli mukana Pekingin olympiakisoissa. Miltä näyttää, Mika, ajatukset tuohon 5900 pisteeseen, eli Berliinin B-raja? Tässä mulla on vertailussa Niinalla sarja, joka on tuottanut 5807 pistettä, ja tuota sarjaa Niina on 2 pistettä tällä hetkellä jäljessä, joten pikkusen pitää parantaa tuossa sarjassa 225.90, joten korjausta tulisi, kun juoksee tuonne 25.70 tienoille. Siinä vilahti Mia Kurppakauden tilasto kakkonen. Talo Vilppaa nuori urheilija neljäntenä ennen neljättä lajia, pistein 2287. Ja kahdeksas urheilija tässä erässä Helsingin kisaveikkojen Tiina Säily kuudentena kolmen lajin jälkeen. Niina Kelo avasi 14.32, 100 metrin aidat korkeutta 162 ja kuulaa 14.40. Maiju Mattila jäi kuulassa 11.97 ja korjataan sen verran, hän työnsi ennätyssarjassaan kuulaa 12.64 eli 67 senttiä. Hän jäi kuulassa tuon sarjan tuloksesta ja se on aika paljon. Ja vilppi lähtö näköjään tässäkin otetaan, eli homma uudestaan. Aika paljon on vilppilähtöjä täällä jo nähty tämän ensimmäisen kilpailupäivän aikana. On todella paljon, harvinaisen paljon, että onko sitten siellä joukossa urheilijoita, jotka nousee hitaasti valmiit asentoon, mutta välivalmiit komennosta laukaukseen on kyllä suhteellisen pitkä ja johtaa siihen, että näitä aavistuksia on täällä tänä aamun aikana nähty todella paljon ja jopa jokunen hylkäyskin seassa. Niina Kelo näistä jo hieman pidempään mukana olleista kokeneista ottelijoista jatkaa siis edelleen uraansa. Ja kuten todettua, Salla Käppi, Maija Lasaroff ovat ainakin tämän hetken tiedon mukaan otteluuransa päättäneet. Elisa Kirvesniemi oli mukana Eurocupissa kesällä, mutta tuon kilpailun hän keskeytti. Ja taitaa olla niin, että ottelun suhteen katseet on käännetty jo tuleviin kesiin. Tuo sate jonkun verran hidastaa tuota radan pintaa, mutta sekä Kelolla että Mattilalla kuulla hieman alakanttiin kahden hyvin alkaneen lajin jälkeen, joten nyt 200 täytyisi saada niin sanottu paikkoheitto aikaiseksi, että pysytään ennätyssarjoissa. Leppävaarassa on uunituore Mondo-alusta samanlainen kuin viime kesän olympiakisoissa. Ainakin tuo Tommi Hartosen juoksu, paitsi että oli miehen osalta hyvää, kertoi siitä, että tuskin radassakaan on mitään vikaa. Maiju Mattila rata 2, Niina Kelo rata 6. Erottuvat muista vallankin, Kelo tulee varsin hyvänoloisesti. Ja muistetaan tuo Mikan mainitsema aika. Ennätystarja on 25.90 ja nyt myös Nokian urheilijoiden Mikaela Levo nousee tuohon rintamaan. Kelo sen sijaan hyytyy ja näyttää siltä, että Levo juoksee tässä. Erä voittoon, aika painuu kuitenkin päälle ja tuohon kelloon ei ole luottamista. Järjestäjän kello näyttää 25.87. Otetaan tässä kohtaa enemmän siihen, mutta aika tukkoiselta näytti Niina Kelon juoksu. Viimeinen 40 metriä oli Niinalle tällä kertaa todella vaikeaa ja siinä kymmenykset vaan rullaa sitten ohitse. Hän tuli Maiju Mattilan kanssa hyvin 165-170 metriä, mutta sen jälkeen eroa tulee aika paljon. Maiju Mattila puolestaan verrattuna ennätyssarjaansa, jossa 200 oli 25.98, parantaa siitä hieman. Jaa, niin tiedä, aika lailla samoille nurkille, koska aika on Levolle. Joo. Mikaela Levo herra voittoon, Maiju Mattila kakkonen, Niina Kelo kolmas.
Ja tässä äsken nähdyn erän tulokset. Mikaela Levo 25.88. Maju Mattila juoksee 400 paremmin kuin ennätyssarjassaan 25.94. Niina Kellon aika painuu päälle 26 sekunnin. Kuulan työnnössä kolmas työntökierros ja Seppo Kujala on työntövuorossa. Ja Kujala työntää nyt sellaisen työnnön, että sillä hän ottaa kilpailun ykköspaikan itselleen. Tuomo Tihinen Oulun pyörintä työnsi toisella kierroksella 17.84 ja hän johtaa kilpailua ennen tätä työntöä. Kujala kakkosena, Robert Hekulum kolmantena tuloksella 16.98. Ja nyt tulee sitten Seppo Kujalalta selvästi kilpailun pisin työntö tähän mennessä ja taitaa olla niin, että ensimmäinen päälle 18 metrinen työntö sieltä tulee. 18.21. Kujala johtaa Kuula kilpailua. Ja sitten saadaan Tuomo Tihisen vastaus. Seppo Kujala juuri ennen häntä nousi siis kuulakilpailun kärkeen. Tihinen on raamikas kaveri, 195 senttinen ja kuten tietysti näette, työntää vasemmalla kädellään. Sen verran kova Suomen kuulan taso on vuosien saatossa ollut, että Suomen mestaruussojen kisoja mitaleita ei Tihisellä ole, mutta tänään hän on vahvasti tyrkyllä. Tämän kauden paras hänellä. Ennen tätä työntöä 18.34 ja nyt taitaa olla niin, että kauden paras kohentuu kyllä hyvään paikkaan. Tihinen siirtyy kuulakisan kärkeen tuloksella 18.47. Naisten seitsemänottelun tilanne neljän lajin jälkeen. Niina Kello säilytti johtopaikkansa 60 pisteen erolla Maiju Mattilaan, Sanna Saarman kolmantena ennen Mia Kurppaa. Kello noin vajaan 50 pistettä jäljessä tuota 5800 pinnan sarjaa ja Maiju Mattila vajaan 100 pistettä jäljessä. Näyttää tällä hetkellä siltä, että MM